yritystäkään, hyvää yritystä, mutta tästä uudemman kerran sitten IFK-alueelle sisään, sinne sisäsyrjälläkin siirtoa Komarovilta viereen. Ja sitten paluu kiekko ja sinne menee Rask maali edustalle. Kauden ensimmäinen maali Raskille on tosiasia. Se syntyy ylivoimainen, ylivoima tulee kauden sisään, sinne sisäsyrjälläkin siirtoa Komarovilta viereen. Ja alustamassa ja sitten paluu kiekko tulee siihen maali edustalle ja sitä kautta kiekko sisään, Ilari Melar tampuu tämän viimeisimmän kudin ja upea jatko sieltä ilmasta tulee kyllä Joonas Raskilta ja näin 0-1. Siinä Komarov ottaa sisäsyrjäkin käyttöön ja muutamalla syötöllä Jukurit edelleen pistää homman pyörimään todella laadukkaasti pyörin Jukureilla. Ruutu ampuu ja siellä lepää! 1-1 tasoitusmaali tulee siitä ja maalintekijänä 31-vuotias IFK kasvatti. Todella hienosti pyöri jo pidemmän päälle. Muutamalla syötöllä Jukurit edelleen pistää homman pyörimään todella laadukkaasti pyörin Jukureilla. Ruutu ampuu ja siellä lepää! Ykkäinen laukaus Alexander Ruutulta. Maalivahdin näkökulmasta, miten hän kuikuilee sieltä täältä maskin takaa, mistä se kutio tulossa ja sillä hetki. Painaa kiekkoa kulmaukseen, siellä Leo Komarov. Komarov plus viisi hänen plus, minus lukemasta ja kiekkoa sisään! Niklas Nykyri, laidan lähettyviltä toimitus ja taitaa mennä suoraan, jolloin se on uran ensimmäinen maali. Kyllä, Niklas Nykyri, uran ensimmäinen maali. Kiekko kulmaukseen, siellä Leo Komarov. Komarov plus viisi hänen plus, minus lukemasta ja kiekkeemiin. Maan Karolus Karlehdon. Mutta siitä ikimuistoinen osuma Niklas Nykyrille. Iso kokoinen, hyvin liikkuva tällainen. Ja mikä merkkauttaessaankaan, kun tähän puolentoista Jukuri peliin, mitä tässä vaiheessa keskiviikkoa perjantaiaksilla pelataan, niin Niklas Nykyri tehnyt 1+1. Koditek riistää esitö, sinne menee. Rask paukuttaa yläpesään ja peli on 3-1 IFK:lle. Siellä menetään Jukurit kriittisessä paikassa kiekon. Tässä vaiheessa keskiviikkoa perjantaiaksilla pelataan, niin Niklas Nykyri tehnyt 1+1. Koditek riistää esitö, sinne menee. Siirtomaali edustalle. Ja siellä on valmiina Joonas Rask ja tarkka kuti vielä vasempaan ylänurkkaan. Ei ehdi maalivahti mitenkään maalissa edustalle takaisin. Ja nyt on hankaluuksia paljon Jukureiden laina maalivahdilla. Kyllä tärkeitä. Yliopistosarjassa AHL:ssä, että ensimmäistä NHL-pelitkin oli jo takana siinä vaiheessa. Marko Tuomaisella, kun nyt tulee muuten Vesalainen läpi ajoon ja pömpeliin menee. Loistava nosto yläpesään ja siellä on 4-1 lukemat tulostaululla. Nyt kulkee IFK:lla ja kulkee kova Tuomaisella, kun nyt tulee muuten Vesalainen läpi ajoon ja Pömpeliin vapauttamaan välittömästi aloituksen jälkeen, eli Lehterälle sitä ainakin syöttöpiste on tulossa. Ja kyllä ammatti 70 NHL-peliä Winnipegissä AHL:ssä. Jukurit väliin ja siinä on paikka purkaa ja nyt on Jukurit täysin lukuinen, pääsee suoraan viidellä viittavasta tilanteessa vasta hyökkäyksen. Haatanen kuskaa, siirtää viereen, kutia sinne menee kaverus maali Jukureilta kaateen 4:ään ja se on iso maali Jukureiden osalta, nousee kahden maalin päähän, juuri tulee täysin lukuiseksi ja pääsee viidellä viittavasta tilanteessa vasta hyökkäyksen. Haatanen kuskaa, siirtää viereen, kutia sinne menee. Sieltä kuti puolustaja Peltomäeltä ja taka yläkulma on osoitteena, mistä Peltomäki täräyttää tämän kauden toisen maalinsa. Peltomäki on 26, on tosiaan lähtösi, mutta liigauraa lähti käyntiin.